Hubonautosta hubomorista. Tänään olisi tommonen kuvan kaunis ranskatar vuorossa. Sellainen. Nappasi semmosen huutokaupasta ja mulle tässä selvitä huutokaupan syykin. Eli tässä on semmonen ongelma, että kun auton käynnistää, kaikki on ihan ok. Ei tule vikailmoituksia. Mutta kun autolla ajaa jonkun aikaa, auto lämpiää, niin sitten rupeaa huutamaan stoppia ja lämpömittari tippuu nolliin. Niin lähdetään tutkimaan mikä sitä vaivaa ja laitetaan kuntoon. Toimintaperiaate tälle anturille on semmonen, että sinne tulee ohjelaitteelta syöttö ja anturi on sitten vastus, minkä vastus muuttuu lämpötilan mukaan. Ja mitä lämpöisemmäksi moottori tulee, niin sitä pienemmäksi vastus menee. Ja taas toisinpäin, mitä viileämpi, niin sen korkeampi vastus. Elikkä se kielisi siitä, että sinne tulee katkos kokonaan jonnekin, kun mittari tippuu täysin nolliin, kun silloin vastus on älyttömän suuri. Niin lähdetään mittaamaan, että mitä siellä tapahtuu, ja mä yritän kuvaa nyt samalla toisella kameralla sitten, kun laittaa auto lämpiämään, että miltä se näyttää siellä mittaritaulussa, kun tää tapahtuu. Mä yritän saada sen nyt tähän. Mutta tosiaan lähdetään kytkemään sitä ennen noi mittalaitteet kiinni valmiiksi jo sinne anturipäähän. Katsotaan mitä siellä tapahtuu nyt kylmänä. Sitten laittaa se auto käymään. Seurataan samaan aikaan skoopilla mitä siellä tapahtuu silloin kun vika tulee päälle. Katsotaan ihan alkuun, että sinne nyt tulee pelkät virrat päällä. Semmoista asiat mitä sinne täytyy tulla. Eli sinne tulee maadotus ja 5 voltin syöttö. Meillä on nyt kytkettynä akun miinukseen yleismittari ja toinen pää menee siihen mihin pitää tulla 5 voltin syöttö. Ja sinne tulee 5 volttia nyt. Me ei olla kytkettynä vielä tuohon itse anturiin, se on vaan siinä huulilla. Ja mulla on nyt lamppu kytkettynä plussaan ja kun kohtaa maan niin sitten se syttyy. Eli tää on semmonen varma kohta, että se löytää jatkuvasti sen ennen kuin ruvetaan skooppaamaan. Noin. Elikkä me tiedetään, että sinne tulee myös maadotus. Nyt vuodattaa tuo lamppu veke. Laitetaan paikalleen. Me nähdään nyt, että se tipahtaa 3 volttiin. Ja se johtuu siitä vastuksesta, mikä tulee tosta anturista. Ja laitetaan nyt skooppi kiinni, auto käymään, että se lämpiää. Ja sitten katsotaan, mitä jännittelylle tapahtuu. Et jos sinne tulee se katkos anturin päässä, niin tää hyppää 5 volttiin siinä vaiheessa. Mut katsotaan mitä sille käy. Meillä on siellä nyt tökätty pistoke paikalleen, meillä on kytketty skooppi kiinni. Keltainen on siinä 5 voltin syötössä, mikä on nyt 3 voltissa, niin kuin me yleismittarilla katseltiin. Ja toinen on sitten tässä maadotuksessa. Me nähdään sitten, että jos sinne tulee jännitehäviö maadotuspuolelle, niin nähdään se ongelma siinä samalla. Mutta laitetaan nyt auto käymään, me jätän toisen kameran siihen kojelaudalle, että nähdään se hetki, kun siellä tapahtuu se stoppi-ilmoitus ja sitten katsotaan tällä kameralla, että mitä täällä tapahtuu. Jonkun verran tulee häiriö, mutta ei anneta sen häiritä. No niin, nyt sitten odotellaan, että vika tulee päälle. Meillä on kamerat tähän päälle ja nyt tosiaan kun se jonkun aikaa aina toimii,
tuo lämpöanturi, niin me nähdään kohta, kun jännitetaso lähtee tippumaan. Se näköjään nyt jo tippuu vähän se. Eli nyt mennään 2,8 volttia. Niin katsotaan se hetki sitten, kun vika tulee päälle, mihin se pompsahtaa, tai kumpi pompsahtaa. Meillä iski vika päälle tosiaan. Elikkä tässä tosiaan nyt kun katsotaan tuota, niin me nähtiin, että se pomppasi tonne 5 volttiin takaisin. Elikkä siinä on sama tila, kun se ei olisi kytkettynä ollenkaan. Eli joko meillä tuli katkos lämpöanturiin, tai sitten meillä hävisi maa. Katsotaan, kummin meillä käy. Maa kyllä näyttää edelleen ihan hyvältä. Tehdään nyt sillä lailla, että me ottaa lamppumaista, laittaa se sinne 5 voltin syöttöön. Niin katsotaan mitä meille tapahtuu täällä. Me voidaan katsoa nyt laitettiin lamppu joka plussaan. Ja kyllä nähtiin täällä, että tänne ei tullut maahan jännitehäviöä, mutta varmistetaan se vielä. Syttyy lamppu edelleen. Täälläkään se ei romaha. Tai nousee itse asiassa, kun jänniteero kasvaa silloin maihin. Me tiedetään, että maartuksella on säilynyt koko ajan hyvänä. Sitten laitetaan lamppua tuohon 5 voltin syöttöön. Eli tietysti laittaa eka maihin tuo lamppu. Se on se 5 voltin syötys. Se veti sen nyt tonne ihan 0 volttia asti. Tällä tiedolla me nyt tiedetään, että se kakkos tapahtuu itse anturissa, kun se lämpiää tarpeeksi. Elikkä siellä on nyt tällä hetkellä ääretön vastus, koska tuo 5 voltin syöttö ei pääse mahdottumaan minkäännäköisen vastuksen läpi. Niin silloin siellä on jatkuvasti sitten se 5 volttia. Eli sinne tulee kokonaan katkos lämpöanturin sisälle. Me voidaan todeta se vielä vastus mittaamalla itse anturi. Joo, elikkä ollaan nyt kytkettynä tuohon lämpöanturiin suoraan sinne pinneihin. Ja tosiaan ihan ääretön on vastus tällä hetkellä. Mä käyn hakemaan vähän kylmäspreitä, niin jäähytetään sitä, niin katsotaan mitä siellä tapahtuu. Mutta selkeästi niin kuin sisäinen katkos anturissa. Nyt on jäähdytyspreitä kädessä ja lähdetään jäähyttelemään suoraan anturia. Voi kyllä olla, että moottori on niin lämmin tuosta ympäriltä, että se vaatii aikamoisen jäähdytysteho, että se nopeasti reagoisi siihen. Mutta järjestelmä on tosiaan toiminut aina kun moottori on jäähtynyt, niin kuin äskenkin huomattiin kun pisti auto käymään. Ei ollut mitään ongelmaa ja lämpömittari lähti nousemaan.
Jes. No mä jatkan kuvaamista sitten, kun saadaan täällä tapahtumaan jotain. Nyt sillä aikaa, kun odotellaan, että moottori jäähtyy, me nähdään tuo anturin vastusarvo sitten tuolla. Niin testataan huvikseen. Meillä on tässä 68 ohmin vastus välissä, niin käydään nyt laittaa virrat päälle, katsotaan mitä lämpömittari näyttää. Mä en muista tarkalleen sitä lämpöarvoa. Mitä se piti olla lämpöisellä moottorilla? Olisikohan se ollut jotakin 50 ja 800 ohmin väliin. Ihan todella vähäisen nousee toi anturi tuolla. Tai anturi kuin viisari. Nyt laittaa virrat päälle. Pistetään muutama vastus peräkkäin, niin nähdään mitä siellä tapahtuu. Meillä on nyt yhteensä 5 kappaletta niitä 68 ohmin vastuksia siellä. Noin, nyt siellä on vastuksissa hyvät liitokset keskenään. Mä pyöräytin vähän paremmin ne yhteen. Niin nyt saatiin tommonen lämpöarvo sieltä. Elikkä tiedetään nyt varmasti. Tää nyt oli ihan turha tää vastushomma, jos miettii niin kuin asiakastöitä. Me saatiin todennettua jo tuolla äsken, että se ongelma on siellä lämpöanturissa, mutta halusin vaan teille demonstroida hommaa. Normaalisti mä olisin käyttänyt semmoista säädettävää potikkaa, milloin olisi saanut säädettyä suoraan sitä vastusarvoa, mutta mä en tiedä mihin se nyt on kundeilla jäänyt mittausten jälkeen, niin tähän tästä löytänyt, niin kikkailin sitten tommosilla vastuksilla sen. Pitää hommata näköjään lisää niitä. Niin mut ventataan vielä vähän aikaa, että se jäähtyy se moottori, niin katsotaan palautuuko lämpöanturi yhteys sinne, että sinne tulee jonkunnäköinen vastus. Poistin sitten samalla hienot teipit, mitkä oli pitämässä tätä. Jostain syystä joku on ajatellut, että teippi on kivempi kuin tommonen muovinasta, mutta laitettiin uudet nastat sinne, niin on vähän kivempi. Mutta ei ole vieläkään jäähtynyt tarpeeksi, odotellaan vielä tovi.